15. Pikkukunkku otettiin ohjelmistoon täällä Äimä Rautiolla Kuninkuusraveissa 1981. Ja nyt vuoroon vuoden 2025 Pikkukunkku lähtöauto liikkeellä MTK-yhteistyökumppanina. Numeroa 1 ohjastaa Hannu Torvinen lähtöauto liikkeellä ja Pikkukunkku lähdössä mukana. Veikko Rokki, Jätkä Markin Tähti, Vilkkeen Villi Humu, Karu, Alari Huikea, Välkker, Usko Toivo, Pyrypolun Tande, Häijymies, 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. 3 Markin Tähti laukkaa. 1 Veikko ei ennätä alussa nopeimpien matkaan. 4 Vilkkeen Villi valtaa johtopaikan ja 7 Alari Huikea laukkaa jo ennen lähtölinjaa. On kärkeä perässä 80 metriä. 4 Vilkkeen Villi johtaa, 2 Rokki Jätkä varjostaa ja toiselle tulee 6 Karu. Siellä 4 sisään kolmanneksi laskeutuva 8 Välkkeriä seuraa 10 Pyrypolun Tande. Sen kupeella 9 Usko Toivo ja toiselle on noussut Usko Toivon vanaveteen 1 Veikko. Sitten sisällä 11 Häijymies ja takasuoralla valta vaihtuu 6 Karu, kolistelee kärkeen. Vetää avauspuolikkaan. Pikkukunkku lähdössä aikaan 29.0. 4 Vilkkeen Villi saa nyt vetoapua Karusta, jatkaa toisessa sisällä. Sisällä 3. 2 Rokki Jätkä, 4. 8 Välkkeri. Vasta Välkkerin kupeella tulee ensimmäinen toisen radan hevonen. Se on 9 Usko Toivo. 1 Veikko tarkkailee tapahtumia toisessa, ulkona perässään 5 Villi Humu. Toista rataa 4. 3 Markin Tähti. Sisällä 5. 10 Pyrypolun Tande. 6. 11 Häijymies ja joukkoon revittää kiinni 7 Alari Huikea. Ja kolmannelle kohoaa 1 Veikko. Veikko lähtee tavoittamaan tuttua kilpakumppaniaan numeroa 6 Karu, joka porhaltaa kierroksen väliaikapaalun ohiajassa 28.5. 8 Välkker hukkaa raviaan ja laukkaa. Ja 8 Välkker suistuu sinne radan pintaan. Ja yleisö, ei mennä aidan yli radalle. Annetaan henkilökunnan toimia tässä tilanteessa. Ja hyvä yleisö, pois siitä aidan vierustalta. Lähtö jouduttiin keskeyttämään. Lähtö on todella keskeytetty. Me ei oikeastaan voida nyt tässä studiohetkessä sanoa sen enempää kuin että yleisöä on täällä paikan päällä pyydetty poistumaan tuosta aidan vierestä. Siellä on siis miten me nyt tämä tappi muotoillaan tässä kohtaa, kun meillä ei oikein mitään tietoa sen enempää. No meillä on se, mitä me nähtiin, että siinä lähdön hevonen Välkkeri lähti Parjanosta suistumaan tuonne ulkoratoja pitkin tuota aitaa pitkin ja törmäsi sitten ohjastajan kyydissään tuonne aitaan. Ja sen enempää me ei tiedä, että mikä syy siihen oli, että hevonen lähti sinne ulospäin kampeamaan. Sitä me ei vielä tiedetä. Ari Moilanen joka tapauksessa, joka hevosta tuosta lähdössä äsken ohjasti, niin on kunnossa ainakin päällisin puolin. Ari on tuolla jaloillaan ja kävelee radalla. Eli näytti totta kai hurjalta sekin tilanne, että mitä siinä... Nousiko? Hevonen nousi pystyyn. Yes. Mikä helpotus. Hevonen lähtee aika kovalla vauhdilla niin ryntäämään sitä pari. Yleisö taputtaa täällä tällä hetkellä. Hevonen on siis noussut pystyyn, että se voidaan nyt sanoa katsojille. Ari Moilanen näyttäisi päällisin puolin olevan kunnossa, mutta oli pahan näköinen tilanne. Oli todellakin, että... Mikä helpotus. Varusteet on saatu hevoselta pois. Siellä on kärryt pois perästä, valjat pois päältä. Ja me seurataan tässä nyt tällä hetkellä. Nähdään siis kuvissa, eli katsojatkin voitte huokaista helpotuksesta. Kaikki näyttäisi olevan tällä hetkellä päällisin puolin hyvin. Hurja tilanne.
Joo, siinä kävi hevonen alkoi painaa niin paljon varmaan, että siinä voi olla silleen, että se tukehtui, niin että kurkku menee joskus lukkoon, jos ne painaa oikein paljon. Ja sitten vähäksi aikaa siitä niin menee niin sanotusti tajuntaa vähän pois, kun sulla loppuu niin ilma. Ihmisillähän voi käydä samalla lailla, että jos niin ilmat menee pihalle, niin jos se tuossa juoksun keskellä menee. Joskus se johtuu siitä, että hevonen alkaa vaan painaa niin paljon ohjille, että se kurkku voi käydä semmoisessa asennossa, kun se oikein innokkaasti menee ja sitä joutuu tukemaan, niin se voi käydä semmoinen, että se menee vähäksi aikaa, tulee semmoinen tukehtuminen. Ja sitten se voi olla yksi syy, mutta tämä on täysin vielä spekulaatiota, mutta vähän ehkä sellaiselta se tilanne näytti, koska se oli aika raivokasta se painaminen juuri ennen kuin se tapahtui, tämä tilanne. Vaikea lähteä kommentoimaan tämmöisessä hetkessä kyllä nyt rehellisesti yhtään mitään. Ei sun tarvitse. Ei tarvikaan. Saanko puhallella hetken aikaa? Saat, sullekin meni ilmat. Mulla meni muuten kans ilmat vielä pihalle, jos tässä nyt... Se on tärkeää, että hevonen ja ohjastaja täysissä sun ja ruumiin voimien hengessä. Kyllähän se säikäyttää. Säikäyttää kyllä. Katsojatkin näkee tässä kohtaa, että